No, sanotaan noin, ainakin silloin kun mä aloitin esimerkiksi musiikin tekemisen, niin tuntui, että tyttöjä ei niin saa mukaan mihinkään niin semmoiseen toimintaan, niin musiikin tekemiseen tai tuollaiseen. Ja me pojat silloin joskus 70-luvun lopulla, niin me oltiin todella toimeliaita, me tehtiin pienlehteä ja yritettiin kaikkea. Ja ainakin ne tytöt, mitä siinä porukoissa pyöri, niin tuntui, että ne oli jotenkin semmoisia passiivisia ja lähinnä naljaili sitä juttua, mitä me tehtiin. Ja niiden mielestä se oli jotenkin huvittavaa ja hassua ja ei johda mihinkään ja noin poispäin. Mutta nyt se on varmaan muuttunut, koska sullakin on bändi ja on monia muita tyttöjä, jotka on ruvennut soittamaan ja tekemään kaikkia juttuja. Mutta silloin mun nuoruudessa musta tuntuu ainakin, että tytöt oli paljon passiivisempia. Toivottavasti se on muuttunut.